Heipä hei! Pitkästä aikaa taas mässyperjantai, ja tällä kertaa mässyperjantai testaa jännittäviä mässyjä. Bean Boozled! Eli varmaan moni tietääkin, idea on se, että tässä on neljän eri värisiä, hetkinen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eri värisiä tällaisia karkkipapanoita. Ja siinä on 50% mahdollisuus, että se on joko jotain hyvän makuista tai jotain pahan makuista. Hehe. Pokerin pelaajana tiedän, että ne ei ole kauhean hyvät mahdollisuudet. En pelais. Instant fold. Okei, morjens. No, ehkä nyt kuitenkin. Siltikin kokeillaan. Joskin nyt on Ashens hetki. Täytyy ensin katsoa, että onko tässä päiväys. Nämä ovat vanhentuneet pari kuukautta sitten, mutta karkkijutuissa sillä harvemmin on yhtään mitään väliä. Joten mennään vaan itse asiaan. Mitäs nämä sisältää? Sokeria, siirappia. Tässä on ensimmäisenä kolmea erilaista sokeria. On sokeria, on glukoosisiirappia ja sitten on muunneltua tätä maissitärkkelystä. Eli siis sokeria. Makuaineita. Sitten on persikkaa, värejä, happamuuden säätöaineita, suolaa. Tässä ei ole mitään syötävää. Ensimmäinen papana on valkoinen, joka tarkoittaa sitä, että ne on joko mikä on coconut? Mä tiedän täsmälleen, mikä se on. Kookospähkinää. Tai baby wipes. Mä en tykkää myöskään kookoksesta, joten samalla voidaan katsoa. Caution! These jelly beans may look alike, but they could not taste more different from each other. Think you can tell them apart? We dare you! Yeah. Tämä maistuu kookokselta. Violetti, minun suosikkivärini, on joko suklaata, chocolate pudding, eli suklaa kiisseliä, tai koiranruokaa. Bööö. Tämä on nyt koiranruokaa kai. No varmaan tämmöinen keinotekoisen matusta, että tämä saattaisi olla mitä tahansa. Vaaleanpunainen, jossa on täpliä. On joko persikkaa tai oksennusta. Se ei maistunut yhtään miltään. Sininen. Joko sinisiä marjoja tai hammastahna. Ei, hammastahna on niin epämiellyttävä maku. Tämä taitaa olla hammastahna, mutta
Hammastahna on jo epämiellyttävä moku. Katsotaas. Mitäs meiltä vielä puuttuu? Onkohan meillä ollut vaalean? Sinistä on, se oli just äsken. Tarvitaan vihreää. Tuolla on yksi vihreä. Vihreä. On... Hetken, meillä oli toinen vihreä, mutta ei toista vihreää. Kumpa vihreä tää nyt on? Tässä ei ole täpliä, joten tämä on limettiä tai leikattua ruohoa. Mä veikkaan, että sen on tarkoitettua leikattua ruohoa, mutta... Nämä ei ole kauhean... Nämä maut ei ole kauhean voimakkaita. Mutta tässä kohtaa lienee syytä kertoa se, että mulla ei ole hajuaistia, mikä vaikuttaa hyvin oleellisesti makuaistiin. Joten näin välttämättä toimi ihan silleen niin kuin pitäisi. Tämä on joko päärynää tai räkää. Mä tiedän monia ihmisiä, jotka syö räkää aikuisielläkin ja pitää sitä oikein herkullisena, joten... Se oli ensimmäinen. Se oli ensimmäinen todella. Hyi. Todella epämiellyttävä makunen. Sitten on vielä yksi olis, mutta niitä ei töydä. Niitä ei taida olla enää jäljellä, joten... Toivottavasti te saitte nyt kauheasti viihdettä tästä ilmeilystä.